No nyt on kyllä tosi omituinen vika tässä Sega SC 3-tonnisessa. Tää tekee tämmöstä. Okei, nyt tulee ihan ok, toimii. Nyt se ei toimi. Nyt se ei toimi. Tää on ihan omituinen. Aivan hämärä vika. Katsotaan vähän, mikä siinä mahtaa olla. Tää on kyllä niinku tosi... Tää on niinku tosi outo. No nyt se taas toimii. Mut sit se on hyvin... No nyt se hirtti kiinni. Jes. Jotain on outoa. Hyvin outoa. Eli käydään vähän läpi. Tsiikataan mitä se on syönyt.
toimii. Jebois. Se oli helppo korjaus se. Kaikki konkat uusiksi ja sitten muutamia juotoksia sitten, tai melkeinpä kaikki juotokset tuli juotettua sitten uudestaan. Etenkin noiden piirien ja muistipiirien juotokset. Tämmöstä.